Anna! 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 Otta, Anna! No jes, miten taito? Kakkonen ääni! Näkin on ihan selkeästi näkin tuolta lipu. Voi olla. Juoksee sinne. Löysi. Valmis. Lotta, tule! Lode! Hyvin! Tässä, sivu! Hyvä! Super, hieno! Täällä! Tasena se on hyvin! Nelonen ääni! Muutorvi ääni. Vau, super! Vitsi miten hieno! Sä tähän! No joo, just näin. Oi kamala mitä määrä huolta. Mä muistan, että Lotta olisi ihan näin pitkillä välimatkalla. Anna. Super! Olipa taitava, hyvä Lode! Oppa! Mene! Hyvä Lotta! Super! Vau, miten hieno! Olitpa taitava! Hyvin! Täältä saa ihan